All right, all right, all right. Tervetuloa taas Video Unboxeriin jaksoon 30, ei kun 46 tai onko se 47 tai 45? En tiedä, siinä hollilla ollaan kyllä. Ja pinkka sen kun pienenee, mä pistin sen tonne nykyään. Mun, mun pinkka on nykyään täällä, täällä kulmassa sitten ja tossa niin oli jotain pääskeä. mutta sinne se on mennyt. Että nyt on täällä tosi siistiä, on toi, oikein sisäkkökin käynyt täällä oikein siivoamassa tai joku sen tyylinen, niin tota noin, niin, ai saatana, nyt kyllä paikat kiiltää, vittu kun on makeita, ihan vittu makeita kyllä. Ja tota noin, niin, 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 Kävi, kävin viemään tota justiin tonne romurepelle, tossa on tommonen romujen keräys täällä Tampereella ainakin, en mä tiedä, onko muissa kaupungeissa, niin kävin, pitkään tuolla nurkassa olleen siellä lojuneen romukasan viemässä sinne. Siellä meni neljät rikkinäiset VHS-nauhurit ja yksi tuuleti ja tota, yksi semmonen marsali vahvisti ja tota, tai kaiutin semmoinen semmonen, semmonen, bluetooth kaiutin ja kaiken näköistä pientä sälää, niin ai että nyt on kämppä täynnä. Tyhjä, tyhjä niinku romusta ja paskasta ja sen semmosesta, niin nyt voi vaikka unboxata sitten taas yhden laatikon. Ui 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 ui, ai saakeli, siinähän se oo. Ja hei, mulla on tässä mailkoolia, mutta mulla meni nämä paketit ja mailkoolit vähän sekaisin, joten tota. Mä en nyt tarkalleen osaa sanoa, mikä osuus tästä oli pakettia ja mikä oli mail callia, mutta en mä nyt tiedä, onko tää teille yhtään mitään väliä. Pääasia, että kasettia tulee tiskiä, ja läppää kuuluu niinku kaiuttimesta vai mitä? Ratkaisu! Ui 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 Nordic Videolta. Saakeli, siinähän se on hienoa, tää Nordic Video värikäs filminauha. Eli ratkaisu Richard Donnerin elokuva Inside Moves ja pääosissa on John Savage, Savage, David Morse. Okei, okay, David Morse, te varmaan niin kuin monikin tietää David Morse ja, ja ne, nekin, jotka ei tiedä, niin on varmasti joskus nähnyt ainakin yhden elokuvan, missä David Morse on, koska David Morse on yleensä se vahvassa sivuosassa, esimerkiksi sanotaan vaikka Rinni Harlinin toi toi Long Is oli David Moore, se oli yhdessä roolissa ja se on yllättävissä filmeissä aina sivuroolissa. Mutta joo, tästä filmistä en muuta tiedä kuin se, että tämä kertoo jostain tyypistä, joka vammautuu ja tämän oli ohjannut tosiaan Richard Donner, onkohan tämä vissiin ennen Supermania vai sen jälkeen, en tiedä sitä, mä en tiedä vuosilukuakaan, voi olla, että Supermanin jälkeen kenties sitten joku Tämmönen välityö, mutta niin kun, mä en ole kuullut tästä mitään, niin ei tämä varmaan mikään kauhean, kauhean tunnettu filmi kyllä ole, koska Richard Donner on kuitenkin aika tunnettu ohjaaja. Mutta siinä se on molokantisena Nordic Videon julkaisuna, niin tämä taisi olla, ei, ei tämä ei ole beta -kasetti, mutta niin joku täällä oli tommonen Nordic Video, mikä oli beta -kasetti. No, sit mennään taas tusina paskaan. Eli tässä on joku, joku, joku saatana, saatanan paskahousu julkaisi ja joku saatanan Pacific Film Group julkaisu. Ei kun tietysti LM Media. Niin mulle tulee aina se rööki äsken mieleen. Hyi, LM, LM Röökiä, LM Media. Niin kun ne, ju, ne on julkaissut saatanasti kaikkea tyhmää paska. Mulla on tuolla LM Media hylly. Mitähän vittua mä oikein meinaan tehdä? Mennään oikein kattoon. LM Media hyllyä täällä on LM Media. Täällä on joku tommonen Aavekaupunkilasi viidakke, ENG, Aavikonlaki, Vigilantekop, Den, Pimeyden tytär, Crazy Joe ja ammattitappalet. Hyi, no okei, tässä oli Erik estrella mutta niinku ihan paska. Ihan paska ovat nämä LM Media hintapulit julkaissut. Ja tää niinku näytti, kun mä kaappasin sitä just tänään, niin näytti ihan jotain joltain TV-filmiltä, joten niinku, en mä tiedä siitä mitään. No, siisti kansi, siis niin se toi näyttää ihan Ninjan ninja silmiltä, mutta eipä nyt, eipä nyt sakeruta siihen. Ui, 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 keskiöön kauhutarinata kaksi, eli Laurer, Laurer, Corporation, eli jos tiedätte mikä on Laurer Production, niin sehän on George A. Romeron, uh, se lafka, millä ne tuotti muun muassa Day of the Dead ja Dawn of the Deadin muistaakseni oli nämä nä ainakin ja Creepshow. Eli tämä on varmaan vähän niinku spin-offi Creep Creepshowsta eli siis tämmönen näiden herrojen suuresti tykkäämä kende tämmönen 50-luvun tämmönen vähän niin kuin pulp pulphenkinen kirjallisuus, mitä sarjis ja tioskikirjallisuus, mikä, mihinkä Creepshow vahvasti po pohjaa sitten. Mä en ole ikinä nähnyt yhtäkään jaksoa Tales from the Dark Sideista, mutta ilmeisesti tää on siis joku sarja. Ja näitä on Suomessa julkaistu mun tietääkseni viisi kasettia. Mulla on tässä, mulla on vaan yksi näitä aikaisemmin. Nyt on ma makeeta kyllä, täältä niin kuin, paljon helpommin löytää tätä hyllystä nyt mitään. Eli tässä on Euroopan Vision julkaisut ja tässä on keskiön kauhuta näitä kolmonen ja nyt tässä tuli kakkonen. Eli mä tarvin vielä ykkösen ja, ja nelosen ja vitosen, niin sitten on kaikki keskiö ja kauhutarinat. Siis mikäli muistan oikein, että niitä on julkaistu Suomessa viisi kappaletta. Joo. Mutta ikäräksi on pamautettu 18 vuotta. Valmistus oli 85 ja pituus on varsin kompakti 80 minuuttia. Ja siis kolme tarinaa, joten ei siinä kyllä tylsää kerkiä kauheasti tulee varmasti. Näyttää olla hauskoja vänkiä efektejä näissä sitten ja maskeerauksia. Ui, Tarvii kyllä sit kun saa kaikki noin, niin tarvii katsoa. Ehdottomasti keskiyön kauhu tarinoita. Ja sitten Warner Brosia ui ui pieni kauhukauppa. Ii saatana, I Rick Moranis. Tämähän on se musikaalikomedia. Ja siis en ole ikinä nähnyt, mutta niin kuin, ainakin erikoistehosteet näyttää tässä tosi hyviltä kyllä. Niin kuin. Köhö, mutta niin kuin, musikaali on kyllä erikoinen vaihtoehto tai valinta tämän tyyliksi. Mutta niin kuin, tarvii kyllä, siis mä oon varmaan aikaisemminkin puhunut, että pitäisi katsoa tämä. Mutta mä tarkoitan sitä oikeasti. Ja hei, tässähän on kyseessä tämmönen Warner Home-videon, miksi tätä sanotaan pilvikantinen pilvikantinen, pilvitaustalla oleva vinokansi. Eli tässä sarjassa julkaistiin jonkun verran filmejä, ja, ja kyllähän ne on aika, aika harvinaista kamaa kyllä. Taitaa olla kyllä nämä, nämä niin kun, tai siis, no ei nyt kaikki, mutta niin ainakin, ainakin osa näistä. Eli tässähän sarjassa on julkaistu muun muassa Freddy Kakkonen, siis leikkaamaton versio. Ja monta muuta. Mutta si ni näitä ei kyllä kauheasti ole, näitä julkaisuja. Ja siis yleensä nämä on, tota, nämä on just tätä paskaa. Eli Made in Germany ja vitu Akfa paskahousut. Siis nämä on yleensä ihan paskassa kunnossa. Tämä oli hyvässä kunnossa, mitä mä tässä tänään kattelin sitä. Mä en sitä koska mulla on tämä jo. Joten tää on siis niinku tupla kappale ja tää tulee myyntiin sitten jossain vaiheessa sitten mulla on tämmönen kuin uhrit. No juu, mikäs tää tämmönen? Kun todellisuuden taju muuttuu villeksi fantaisioiksi. Rikos, joka järisitty USAta. David Greenen ohjaama joku tämmönen varmaankin televisiotuotanto, koska pituus on kolme tuntia kuusi minuuttia. Eli se yleensä kertoo siitä, että tuota noin, niin tämä on joku semmonen tiekkö, niin kuin TVn minisarja sitten. No mä en nyt, kun ne, jotka on tätä ohjelmaa unboxeri ohjelmaa vähän pidempinkin kattona, ne, ne, varmaan tietää, että minä en nyt niin ihan hirveästi arvosta näitä tämmöisiä minisarjoja tai tämmöisiä. Niin siis oikeasti 80-luvulla TV-tuotanto oli ihan erilaista kuin nykyään. Nykyään se voi olla tosi laadukasta. Ja, mutta niin 80-luvulla ja vielä 90-luvulla se oli saasta kaavoihin kankeutunut, niin että piti täyttää tietyt timeslotit ja piti, ei saa sitä ja sitä ei saa näyttää ja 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 Se oli tylsää aikaa televisiolle kyllä. Toki siellä on helmiäkin, kuten esimerkiksi ritariessä tai V tai katuhaukka, mutta kuitenkin ne on kaikki sen oman. oman niin kuin formaattinsa oria Siinä missä nykyään HBO ja Netflix vaikka tykyt, tykittää tosi kova, kovaa, laatukamaa niin televisioon, vaikka se nyt varsinaisesti televisio ole niin perinteisen merkityksessä, mutta niin kuin ymmärrätte pointti. Joo. Sen verta, sen verta tosta. Ja seuraavaksi tulee, joudun ehkä huutamaan, että Oi, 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 oi. John Carpenter Halloween kolme pahuuden yö. Torn evi hienona kasettina. Ui jui, tätä olen pitkään hakenut, vaikka onkin tämä on leikattu versio, mutta tätä on pitkään hakenut, mutta nyt sitten tuolla mun harvinaisten VHS Beta Laserdisc filmien myyntiryhmässä sitten joku tätä myy ja aatteli sen sitten huutaa itselleen ja tässä se kasetti nyt sitten on mahtavaa, siistiä, upeeta. Eli kyseessähän on Halloween 3, ja tota niin, tämä ei ole siis John Carpenterin ohjaama elokuva, vaan siis toi, tota, sehän on ohjannut Tommy Lee Vallase, mutta tuottanut on John Carpenter, ja tämähän on siinä mielessä käänteentekevä tekevä elokuva, että tämähän, tämähän, tota noin, niin, tässä on ainoa Halloween-sarjan elokuva, jossa ei ole Michael Myersia ollenkaan, ja mikä on mun mielestä Ihan vitun hyvä asia. Siis tää on mun mielestä hyvä elokuva ja tää on mun yksi suosikki tästä koko sarjasta kyllä. Me käsiteltiin tuossa hikisessä leffanörteessä tätä koko sarjaa vähän tarkemmin, joten en nyt mene sinne. Mutta näinhän on, kyllähän tää VHS-kasettikin pitää tässä näin Halloweenin alla sitten esitellä, että niinku... Silver Shamrock. Elokuvan nähneet tietävät tämän kappaleen varmaankin aika hyvin, sillä se soi siinä kohtalaisen monta kertaa. Mutta hyvä leffa. Ja siis niinku Goreinen leffa. En yhtään varmaan liiottele, jos sanoisin, että ehkä sarjain Goreisin. ainakin. Koreisimpia jaksoja ainakin kyllä että menkääpä, katsokaapa ihmeessä Halloween 3 pahuuden yö, jos ette ole sitä nähneet. Ja jos tykkäätte Michael Myersista, niin katsokaa se silti. Katsokaa se sillä niin kuin ilman, ilman tota oletusta, että Michael Myers on tässä elokuvassa. Joo, siinähän on vhs kasettiin yes No, sitten tää oli tosiaan Torn Emir r video julkaisu eli sitä oli se Torn Showtime julkaisukin ilmeisesti, mutta niin kuin toi on joku eri virsi, mutta ymmärtääkseni ne on kyllä kaikki jo kaikki on tota, niin kun, samasta masterista, eli, eli, ei mitään niin kuin, eroa siinä. Hetkinen. Hetkinen, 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 hetkinen. tää menee? Mulla menee nää, mulla nää laatikot on jotenkin ihan sekasin, mutta niin kun, älkää välitä, kun mennään tästä läpi. Mel Brooks Anne Bancroft, ollako vai eikö olla? Siinä leffa. Aha, okei, okay, CBS Fox, mä oon ihan varma, mulla saattaa ehkä olla tää joskus aikaisemmin on ollut tuolla. Mutta kuitenkin Mel Brooks, ja oon aikaisemmin sanonut, että niin kun, mitä? Mel Brooksin mielettömistä mielettömiin sekokomedia. Mä luin seksikomedia, mutta ei sentään, tää on sekokomedia. No, Mel Brooks on niitä kyllä tehtailuja. ja siis en todellakaan en ole mikään Mel Brooksin ylin, ylin fani, mutta niin kuin, täytyy joskus ehkä niin kuin katsoa näitä sille, niin kuin uudella silmällä. Mutta niin kuin, viimeisin filmi, mitä mä siltä näin, oli Spaceballissa, se oli ihan paska saatana. Mä muistin se oli tosi hyvä, mutta se oli ihan, ihan paskaa suoraa perseestä saatana. Mutta joo, tätä en muistaakseni ole ikinä nähnyt kyllä. Mutta tässä sen sijaan on filmi, jonka olen nähnyt. Ui, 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 ui. Bill and Ted's Baloo menneisyyttä. Eli onks tää nyt sitten toi Excellent Adventure? Eli onks se sitten niinku se ensimmäinen niistä? Kumpi on ensin? Bokus Journey vai Excellent Adventure? Mulla menee tosiaan nämä Bill and Ted filmit sekaisin, että mä en muista kumpi niistä on ensimmäinen ja kummassa tapahtuu kumpaakin. Mutta ilmeisesti tässä niinku Excellent Adventuressa se on se, kun ne menee ajassa taaksepäin ja niin kuin menee opiskelee sinne, koska niin kuin, jos ne ei pääse koulusta pois, ne ei pääse perustaan bändiä ja tulevaisuus muuttuu tai jotain semmoista. Mutta ihan hauskaa ja vissiin Kianu Reevesin varmaan läpimurtoelokuva tää, että niin kuin, ainakin se on, tämä on ensimmäinen filmi, minkä mä muistan on niin Keanu Reevesiltä. Mutta siis ei tämä varmaan sen, siis lähellekään on Ekoja filmi, että onhan se ollut, ollut rooleissa, mutta tää oli semmoinen, mikä, mikä pisti miehen kartalle kyllä. Ja se on huvittavaa, että Keanu Reeves on melkein samannäköinen vielä tänäkin päivänä. Nimittäin just katselin John Wick 2 elokuvaa. Se on niinku iestä huolimatta kohtalaisen nuorekkaan näköinen kyllä. En tiedä sitä käytetäänkö siinä sitä jotain sitä nuorennusfilteriä tai jotain. Mä oon kuullut, että semmoistakin käytetään, jos ainakin Tom Cruisen filmissä. Joo. Sitten joku tämmönen. The Hit. Koston päivä. Hänelle vannottiin kostoa. Tänään on se päivä. Jumalaude. John Hurt, Tim Roth, Laura de Nonne, Nonni, Lonto73, Willy Parker, Terence Stamp, oikeudenkäynnin avaintodistaja poistuu aitiosta korvissaan syyllisten laulamana. We'll meet again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again, some sunny day, jaha. Joo, no, tää on joku tämmönen alfapanorama... Film-video julkaisu, mutta tota, joo, kai tässä on hyvät näyttelijät on kyllä, mutta niin kuin, ei varmaan mikään kauhean kiinnostava julkaisu tämä ole. No ihan, ihan hieno kansi tässä on kyllä, mutta saattaa hyvinkin olla, että tämä ei ole tota, tästä elokuvasta tämä kansi. Eh, Title music, Eric Clapton. Okei, no niin. Kyllähän tämä siis jossain määrin voi olla kiinnostava tuotanto toi, toi sitten. Ja sit on hieno kasetti. Ui, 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 vain muutaman dollarin tähden perkele vieköön Gian Maria Volonte, Lee Van Cleef. Ja tietysti Clint Eastwood, Sergio Leonen suurelokuvassa. Uh, only few dollars more, vai mikä tää ne oli, kai se joku semmonen on. Mutta joo, joo tosiaan niin kuin Spagetti Western, mikä ei tota noin niin todellakaan kaipaa. Ja Warner Home Videon hienona, hienona tota, hienona kasettina. Tässä oli joku, joku, juttu, mikä tässä nyt oli. Mähän katoin tää. Siis tää oli ihan, ihan ok kunnossa tää kasetti kyllä, mutta tota noin niin... Mitähän mä... Ei kai tuossa mitään vikaa ole, en mä muista enää. No. no mutta niin kuin kuitenkin tupla kappale myyntiin tulossa. Ei, juu. Myyntiin tulossa siinä. Olikohan siellä? Siis toi oli, tää on ilmeisesti, onks tää myyntikasetti sitten? Ei kai tää oo. Niin kun, jos taas myyntikasetti, niin miksi tässä olisi toi, toi elokuvatarkastamon tarra päällä? Mutta siis tää jotenkin tää Basfin kasetti mua hämästää jotain. En mä muista. 180 minuutin nauho, eli mikä täsmää kyllä leffan pituun. 2 tuntia 10 minuuttia, no ei ihan, mutta kuitenkin. Joo, no ei se nyt ikään kopio siinä ole. ihan hyvässä kunnossa se on. Myyntiin tulee, yes! Ihan varmasti tulee, kyllä. Don't worry, guys. Tappajan kahdet kasvot. Joo, mikäs tää tämmönen uhrin kädestä löytynyt avain on? Ainoa johtolanka. Vain niin? Onko hän tappaja vai todistaja? No, kasvu jännittääkin niin pirusti. Koda. Ei, ei sano mulle mitään, niin kuin, vähän tylsän näkönen. No, Nordic Videon and uh, cover kansia ja tota... Eh, eh, joo... Elokuvassa on Hitchcock-maista hyytävää jännitystä kuin psykossa. Joo no joo, semmonen. Sitten hei, meillä oli Clint Eastwoodin toinenkin filmi, Kellyn sankarit. Joo, tota, Clint Eastwood, Telly Savalas, Don Rickles, Carol O'Connor, Donald Sutherland. No niin, siinä on kovaa karjoa, ja Tämähän on sota-elokuva on kyseessä. Ja kyllä, esseltä videon julkaisu, mutta tää ei taida ihan semmoisiin harvinaisuuden sfääreihin mennä, kun nämä Clint Eastwoodin muut valkokantiset esselti videot sitten, että, että noin, niin, vaikka hyvä leffa muistaakseni onkin, mä, onkohan mä edes nähnyt tätä, mutta kyllä tässä nyt ainakin paljon tankilla kaahdat, kaahailtiin, sen mä muistan kyllä. Joo. Muhun mä taisin jossain aikaisemmassa jaksossa esitellä sen myyntikasetin, mutta niinku toihan on huikeasti parempi kyllä tämä vuokrakasetti. Ja sitten Clint Eastwood jälleen kerran. Oi oi oi, rajut kaverit. Elikkä, elikkä. Kyseessähän on tota toi toi Michael Ciminon ensimmäinen elokuva. Äh, Thunderbolt and Lightfoot. Joo. Hyvä veijari komedia vuodelta, mikä se olikaan, 74, joo, eli ei nyt mikään ihan, ihan tuore, mutta niinku aika lailla, aika lailla niinku Clint Eastwoodin, se oli siinä Dirty Harryn vanavedestä tullut tää leffa kyllä sitten, ja, tota, ja hyvä, hyvä leffa ja tässä on nuori Jeff Bridgesi on Clint Eastwoodin Aisa-parina, siinä nämä kaksi kaveria tekee kaikkea crazya Niinku, oliks, oliks jotain rikollisia vai mitä, mutta niinku, kyllä. Löytyy myös futurefilmin dvd mikä oli huo, erittäin huonolla kuvalla kyllä. Että niinku, ja ei-anamorfinen widescreen, mikä on aina niin Mutta niinku, hyvä leffa kuitenkin. Yhtä, yhtä, siitä huolimatta. Ja sitten, hei, taas! Taas tuli Clint Eastwood ja taas jälleen kerran tehtävä Alpela. No niin, nyt puhutaankin jo vähän harvinaisemmasta Clintistä. Että sitten että valkokantinen esseltä pirulauta sentään. Kyllä, hieno hieno öö, Mutta niin kun, tässä oli se huono puoli, mä katsoin. Se, siis tää on tuplakappale, tämä pistän taas myyntiin. Mutta siis tässä oli inhottava tracking häiriö, oli ainakin mun videossa. Se oli joku, mitähän se oli, puoli tuntia niin kuin nauhan alusta, että niin kuin, ei tästä nyt kyllä voi mitään täyttä hintaa kyllä mennä pyytämään. Siis tämä on astetta harvinaisempi klintti kyllä. Joskaan ei, ei nyt ihan sitä terävintä kärkeä, mutta hyvä leffa ja hyvä kasetti, mutta tosiaan vähän tracking häiriöä siinä sitten valitettavasti oli. Vuonna 1975 kyllä tehtävä alpilla. Tämä taisi olla Clint Eastwoodin ohjaamakin, jos se väärin muista. Tota, missä se lukee? Tota, niin, niin. Clint e direct, Directed by Clint Eastwood, kyllä. No, mutta pistetään, pistetään se tarjolle, jos joku, jota, jotakuta kiinnostaa se semmoinen. Ja sitten Bondia. Bondihan on aina Bondi, kyllä. Man with the Golden Gun. Yes. Oliks tää, tää taisi olla sitten Ei, tää oli ihan vuokrakasetti. Siinä oli joku outo juttu. Joko tässä tai tässä toisessa Bondissa. Live and let die. Oliks täällä? Ei täälläkään ollut. Jos jommassa kummassa tässä oli joku semmonen vika, että tässä alkoi niin kuin epäilyttävästi niin pysäytyskuvalla tota noin, niin, tosta tosta United Artistin lokosta mutta niinku kuvalaatu oli kuitenkin hyvä, että se ei näytä ihan kopiolta. Mä en oikein tajua, mitä siinä on sitten tapahtunut. mutta niinku joo. Mutta kumpi se näistä oli? En mä enää muista. No. Hm. Todennäköisesti tää Live and Let Die, koska kultaista asetta mulla aikaisemmin ei tainnutkaan bondina tai isokoppasena julkaisuna vielä ollakaan hyllyssä sitten, Joo, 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 joo. joo. Mutta joo, bondi on aina bondi. Sen tietää kaikki. Mm. Sitten. Mennäänkin sitten vähän erilaiseen tavaraan, eli Race for the Yankee Zephyr. Ken Vaal, Leslie Ann Warren, Donald Pleasance, George Petard. Joo. Eli tässähän on kyseessä tota niin, toi toi no, Ken Vaal on tuttu, ainakin toimintaelokuvasta nimeltä Soldier. Ja tota noin niin, Tästä elokuvasta mä en nyt en oikein osaa sanoa, mutta tää kuulostaa jännittävältä. Ja siis tietysti, ui ui ui, o Nordic Video AB, hieno julkaisu kyllä, että niin kun ei paha, ei ollenkaan paha kyllä tämä, tämä kasetti. Amerikkalainen kuljetuskone syöksyy maahan mukanaan 50 miljoonan dollarin lasti mas ja massoittaa viskiä. Uh, no niin, kyllä, toi kannattaa kyllä etsiä. Niin, massoittaa viskiä 50 miljoonan dollarin lasti. Kaksi kaurin metsästäjä löytyy hy löytää hyllyn ensiksi, mutta kun uutinen leviää, alkaa todellinen kilpailu jänkkii Jeffyrin hyllylle. Hylylle siis. Vauhdikas seikkailu hyl filmi. Näin kiivasta menoa veneellä ja helikopterilla ei ole nähty pitkään aikaan. Pitkään aikaan. Eli siis kyllä joskus on nähty, mutta siis ei pitkään aikaan. Okei. No mutta se on semmonen jänki se mutta varmaan ihan hyvä filmi. Sitten tämä ainakin on ihan hyvä filmi. Nimittäin Simpatia ja Merten sankari, ai saatana, kovaa kamaa, kovaa perkeleen kovaa kamaa. Hänen matkastaan tulee kamppailu pahuuden taianomaisia voimia vastaan. Juu. Simbad, eli Ray Harryhausenin efektit, hän on tässä pääosissa, vaikka John Billy Law siinä lukee niin julisteessa, ja Caroline Munro, mutta, niin, kuin, niin mutta kaikkihan meni katsoa näitä Simbadin elokuvia, sitten Ray Harrihausin hienon stop-motion-efektien stop Takia. Ja hei, tässä on tota, kyseessä videotradin julkaisu. Mulla on tää toinenkin simpadi videotradeltä. Eli eli, eli simpadin kultani, kultanin äh, No jossain on simpadi tuolla. Mä en nyt näe sitä tossa, mutta niinku anyway, kyllä se, kyllä se siellä jossain on. No, mutta kuitenkin, tämä on se toinen näistä videotradin julkaisemista Simpad-seikkailuista. Ja mun, mun mielestä tämä on kyllä paljon, paljon harvinaisempi kuin toi, toi tota noin, niin... Puhus mä nyt ihan paskaa? Sekoitaks seko, seko, mä nyt julkaisu? Simpad ja tiikerin silmä, sitä mä niinku eti. Saatana, missä on Simpad ja tiikerin silmä? Perkkiiliin, pirkkiliin, nyt, nyt, me otetaan tästä niinku... Todellakin selvitetään tämä juurta jaksain. Okei, okay, ja silmä ei ole videotreideissä, mutta oliko Simpadi ja Tigerin silmä sitten täällä? Tässähän se oli, mä sekoitin sen jotenkin ihan täysin. Eli tässä on nämä kaksi Simpad-elokuvaa, Ray Harrishausen, tai oikeastaan kaksi kaksi stop mo- stop motion efektiä, mitä, efekti elokuvaa, mitä on Suomessa julkaistu niin videona videonauhalla konsanaan. Näin se vaan on. Jostain syystä Suomessa on jätetty... Ei, a, puhuin paskaa. Siis totta kai toi, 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 toi Jumalten taistelu on julkaistu myös, myös tota Esseltä videon toimesta, mutta sitä meikäläisellä valitettavasti ei ole. Mutta anyway, tää on oikein hyvä simpat seikkailu kyllä. Ja tota noin niin, Mun mielestä tämä on paljon, toi, toi, on aika yleinen kasetti toi Tigerin silmä, mutta niinku tätä ei ole kyllä ainakaan mun eteen tullu kauheen usein. Golden Voyage of Simban. Joo, ja mullahan on toi Simbadeista tää, mulla on, on DVDlle, mutta niinkun... joku, siis joo, mulla puuttuu kaksi Ray Harryhauseni suomalaisesta DVD, sit mulla on kaikki. Kaikki tota noin, Harryhausenit on, tota noin, mitä on Suomessa dvd julkaistu. Mutta puhutaan joskus myöhemmin lisää Harryhausenista sitten. Sitten tota noin, niin. ei jaksa tässä mennä sen enempää, mutta hieno kasetti tämäkin on. Ui, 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 ui. Ja sitten, ui, ui. Supersäkin supersäkissä tässä. Mutta joo, Shining, siinähän se on. Joo, mutta tota joo, tässähän on siis Stanley Kubrickin hienoimpia hi filmejä kyllä, ja se on paljon sanottu se. Ja Jack Nicholsonin parhaita filmejä, ja sekin on paljon sanottu se. Ja, mutta tässä tässähän oli tää, jotkut muistaa, tää oli käyty läpi tossa niinku, joo siinä, kun mä olin karontykynä käymässä, että tämähän on se sen, sen kasetti, eli täysin arvoton paskali, ja tämä on sitten nauhoitettu kasetti. Mutta tässä on ainakin aidot nämä kansi, kansipaprut kyllä, että siinä mielessä, siinä mielessä kyllä niin kuin ihan, ihan hauska, hauska, löyty, mutta niin kuin eihän tällä, tällä, ei kyllä tee mitään. Mitäs tässä on muuta? The Shining hohto paluu tulevaisuuteen, Back to the Future. No niin, siinä on kaksi, kaksi hienoa 80-luvun filmiä sitten samassa paketissa. Oi, oi, mega harvinaisuus. Ainakin 300 euroa pyydän tästä kyllä, niin jos joku haluaa ostaa. Ainakin 300 fin. Täysin uniikki julkaisu maailmassa. Ui, oi, oi. Ei vai? Tää, tää, menee johonkin, johonkin tota, arkistoon kyllä tämä, tämä että niin kuin, Sillä ei olekaan sinänsä kauheasti arvoa. Sitten hei, tämä oli edellisen sadon filmejä, oli tämä Veriset vaalit. Tota, joo, mähän oli edellisessä filmi potissa oli toi OVC videovisioita, mutta tässähän, tässähän on taas yksi niistä. Veriset vaalit Nightmare County. Joukko nuoria johtajan Jonah Smith asettuvat asumaan Entourage Countyin. He yrittävät saada vallan asettamalla omia ehdokkaita kunnon tärkeisiin tehtäviin. Okei, okay, no, no se kuulostaa ihan demokratialta. Eli ihan hyvin toistaiseksi. Vaalikampassa ei puutu murhat, raiskaukset eikä pahoinpiteiden. No okei, okay, tämä ei enää kuulosta demokratialta. Jonas Smithin joukko voittaa vaalit. Hänen vaali johtaa ennen vihaan, joka puhkeaa avoimeksi taisteluksi. Saako nuoret pitää vallan, vai voittaako vanhoillisuus ja raha? Toiminta trilleri huippuluokasta. Eli tämä trilleri on tullut huippuluokasta, vai tämä kertoo huippuluokasta, vai en mä tiedä. Mutta niin kuin niin on sanottu, New York Herald, eikä sitten OVC-videovision tyyliin ää, Webster's Dictionary, mistä ne on arvostelunsa yleensä poiminut sinne. Mutta joo, hieno kasetti tosiaan, niin ja vähän harvemmin nähty kyllä, että, että, että vaikkei nyt me OVC-videovision varmaan terävimpään kärkeen, mutta niin kuin kuitenkin mukava, mukava löytö. Ei siinä mitään, ei siinä mitään. Joo. Ja saatana, ja sitten on hyvä leffa. Body Bards, eli tämä on oon nähnyt niinku viimeksi joskus 90-luvun puolivälillä varmaan. Mulla oli filminetiltä nauhoitettu versio tästä. tästä oli aikaisemminkin vähän tuo Facebookissa juttua, oli, oli tota juttua, että niinku, että tämä on niitä harvo, harvoja tota no niin, Suomi, Suomi-kasetteja 90-luvun alusta, mikä on vähän raaempia, mutta silti säilyttänyt kaiken goreensa kyllä. Että tätä ei jostain syystä elokuva tarkastamo ei leikannut yhtään. Ja mikä on sinänsä aika ihme, koska tämä on niinku mun mielestä niinku kevyesti niinku, siis verisempi kauhuelokuva, mitä tohon aikaan on totuttu näkee, ja varsinkin Suomessa, siis niin tämmöiset elokuvat yleensä joutu kovasti leikatuksi Suomessa tohon aikaan. Ja niin siis sen on sama julkaisu, se video, eli siis tähän samaan aikaan tuli Child's Play 2, mitä leikattiin, niin kun, siis paljon vähemmän verinen elokuva, ja sitä leikattiin niin varmaan joku puoli minuuttia tai jotain. Mutta jostain syystä tämä menee ihan <köh> tarkastamon silmien ohi, tää, ja voi ei ne, ne on varmaan, ne on varmaan joku äijä, mä en mä, mä oo kattonut sen, piste K 16 en mä oikeesti, mä en jaksa katsoa niin kuin. Tää, jotain semmoista. Mutta tää kyllä tarvii katsoa uudestaan, koska muistaakseni tää oli kyllä niin kuin, tosi hyvä trilleri. Tänhän on ohjannut toi, äh, toi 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 itse er, Erik Red on tehnyt käsikirjoituksen, eli siis kuka on toi. Ja Erik Red on siis ohjannut tämän, eli Erik Red on kirjoittanut muun muassa Hitcherin kyllä, että niinku, sehän on hyvä, hyvä tekee näitä tämmöisiä. Ja tuotan ton Frank Mancuso Jr., mikä on tuottanut monet, monet Friday the 13 th elokuvat sitten, joo. Mutta hyvä vilmi, jos et ole nähnyt, niin kannattaa ehdottomasti katsoa. Ja sitten vielä yksi Clint Eastwoodin herkkupala. Warner Home Video murskaa ja onni. Eli The Enforcer, eli onks tää nyt kolmasosa dirtyharroja vai on se kolmasosa? Vai oliko se neljäs? On se kolmasosa, joo, kyllä. Mutta joo, muistaakseni hyvä filmi, oliko tää se missä ne on siellä Alcatrazissa, joo, vai mikä tää? Ee, joo. No, ei, mä en nyt yhtäkkiä muista, mikä osa tää dirty nyt oli, mutta tota, joo, tässä oli se naispari nice kuitenkin. Mutta niin kun, tässä oli tää tyhmä homma, että täällä on selvästi niin investi K16 myyntikasetti sisällä. Eli, eli siis on vaihtunut vuokrakasetti myynti, myyntikasetiksi sitten. Ja mun tietääkseni saattaa olla niin, että vuokra- ja myyntikasetissa on samat leikkaukset sitten niin kun, älkää lynkahko mua, jos puhun paskaa. En ole täysin varma tästä asiasta, mutta niin kolmen sekunnin leikkauksessa, missä, missä tota noin, niin alussa puukotetaan poliisia. Että on siitäkin pitänyt, että joo, okei, okay, hei. Tää, on pakko nyt, tämä kolme sekuntia, tää on liian raakaa. että niin ilman, ilman, tätä leikkausta me ei voida päästä millään tätä niin kuin levitykseen. Ihan tyhmää paskaa tuon monen typerän paskarunkkujen paska saatana. Niin. Sitten oli George Peppard, Mid-Air Crash. George Peppard, Don Murray, Karen Grassle. Paskassa TV-elokuvassa, Mid-Air Crash, Straight from the Ass. Joo. Mä just sanoin tuolla chatissa, on mulle jätkillä, että niinku sen aina tietää, kun pääosissa on George Peppard, niin sen kyllä tietää, että niinku, siitä on kyllä niinku tulossa täyttä paskaa, saata. Että siis semmonen leffa, mitä sä et jaksa millään katsoa, ei, ei, pysty kattoon, kun se on niin tylsää. Ja tähä on varma, tähä kyllä vaikutti niin just Nää on joku draama jostain lennonjohtotornin äijästä, joka aiheuttaa, aiheuttaa jonkun kolaria. Ei, ei, saatana, ei, ei, pysty, ei, ei pysty, ei kykene. Sitten Louis Malle, Atlantic City, Susan Sarandon heti tissit paljana kannessa. No niin, siinähän on hyvä, hyvä design-valinta tässä. Ja Burt Lancaster, Susan Sarandon, Michael Piccioli, Kinosto Oy, Atlantic City. Louis Malle on Venetsian filmijuhlinen kultainen leijona vuonna 80. No niin, tää on varmasti sitten takuu varmaan takuu varmaa hittikama. Lou, elokuvan päähenkelo on jääne Atlantikin suuruuden jääajoilta, jolloin alamaailman siis liipatut kovakasvot hallitsevat kaupunkia. En mä jaksanut lukea, mä puhuja tässä niin kauan, mä en jaksanut puh puhua enää. Mutta joo, joku tämmönen jännäri, ja siis kuten huomaatte, Nordic Videon n cover kansia. Ja itse asiassa tämän mä löysin tuota kellarista, koska siis ne oli vaan yhdessä laatikossa, mä oot, mä en olisi huomannut tätä että otetaan nyt N-coverit ylös tuolta, koska no, tuossa hyvällä ja N-coveria on tuossa, niin pistetään tää sinne nyt kaveriksi. Ja siis tosiaan leffasta en nyt sillä osaa sanoa mitään, mutta voi olla jopa ihan hyväkin. Yes, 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 yes. Yes! yes. Kaboom! Supersäkki on taas palannut! ai, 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 ai. Taistelurekka, Street kolossen murr, joo, siinä on kova kama. En grym Street masin välden, och den dast en man vågar måste och asfaltkrigaren var bara björnan. En mä tiedä mitä vittua tuossa sanottiin, mutta varmaan jotain tosi kovia juttuja. Eli siis kyseessähän on siis äh, Michael Beckin tähdittämä äh, Arley Koklisin ohjaama toistelu, taistelu elokuva, Battle Truck. Suomen kielestä niin ne nimeltään siis taistelurekka ja ruotsiksi Street Colossen. Ja kyseessä on Tornemin julkaisema Betamax-nauha. Ja tää on ollut pitkään mulla tuossa hollilla ja Tää on hyvä leffa, siis mä oon nähnyt tämän aikaisemmin. Mä en nyt just kauhean hyvin muista mitä tässä tapahtui, mutta aika vauhdikas se. Leffahan tämä oli Mad Maxin vana sitten kyllä. Ja siis on, perkelee harvinainen kasetti kyllä, että että varmasti VHS on arvokkaampi kuin tämä, mutta niin kuin onhan tää Makosa löytö Betamax nauhanakin kyllä. Saakeli, Aa, mä en oo ihan varma oliko tää jo, oliko tätä leikattu tai jotain, että. Oliko tää niinku elokuvateatterissa leikattu vai oliko tää video leikattu vai mikä tässä oli tää tilanne? Mutta niinku onhan se hieno, hieno, hieno kotelo ja hieno nauha kyllä tässä. Tässä on tällä kertaa. Joo, tosiaan niin. Jos haluat tämän ostaa hyllyysi, niin kyllä siitä varmaan pitää se useampi kymppi maksaa sitten tänä päivänä. Tota tätä ei ole kyllä varmaan DVD-nä julkaistu ainakaan Suomessa. Onko edes Euroopassa, onko tieto, onko, onko UK-versio esimerkiksi tästä. Mä en osaa sanoa kyllä, ei ainakaan mulle ole tullut vastaan. Mutta niin kuin on saakeli hienoa että, hienoa, että se nyt on sitten edes Betamak-nauhana hyllyssä. Ja näyttäähän nämä kyllä piruhienolta. Nämä Thorn-emit tuolla hyllyssä, nyt tuolla, tuolla mun osastossa on, on aika pimeetä. Mä voin joku kerta sitten myöhemmin ottaa näitä eri, erityisesti hyllyesittelyjä, niin päästään esimerkiksi tornemi hyllyä sitten penkomaan sitten oikein kunnolla. Ai, joo, siinä on taistelurekka. Streets Colossen, oi, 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 oi. Yes. Okei, okay, hei, älkää tykäkö tästä videosta, älkää jakaa, älkää pistäkö jakoon, älkää, älkää missään tapauksessa tilakko kanavaa, koittakaa pysyä erossa sosiaalisesta mediasta, koittakaa pysyä erossa YouTubesta, koska ne analysoi teitä koko ajan, aina kun te täällä pyöritte jotain, niin ne analysoi jokaista teidän liikkeitä ja pystyy vaikuttamaan, pystyy manipuloimaan niin kun, näyttämällä tiettyjä asioita pystyy manipuloimaan teidän tota noin, niin, tahtotilaa ja, ja tota ajatuksia, joten niin kun, muistakaa olla katsomatta mitään mainoksia ja mitään semmosia. Ei vaan meikäläinen ole, mulle taisi olla jo 10, 10 dollaria olen tienannut näiden videoiden mainoksilla, että niin kun, se on hirveä blockbuster menestys kyllä. Mutta about tämmöistä mä vähän näillä katsojamäärillä arvelinkin tossa, että, että tota, siis sillä mä että mä oon tosi tyytyväinen, että jos mä, mä, vaikka vuodessa pystyn tekemään yhden, yhden videoostoksen niin näillä mainostuloilla, niin se, se, se saa jo vilhon niin kovin onnelliseksi. Eli sillä on väliä, väliä tota noin, niin katsotteko te niitä mainoksia ja klikkaatteko niitä, mutta niin kun, ei, hei, mä, mä sanoin, että älkää tehkö sitä, älkää tehkö sitä, koska niin se saa teidät. Turmion partaalle sitten teistä tulee täysin markkinavoimien aivopesemiä orjia. Niin. Näihin aatoksiin, näihin mietoksiin, niin jätän teidät sitten tänä iltana. meen tota noin, niin nyt varmaan kattelee jotain vilmiä tai jotain sitten. Ja. Jes. Musa soimaan ja moro!